Japessille peltopyyseisonta. Siellä on 2 peltopyytä, eli peltopyypari. Siinä näkyy olevan tuossa ojassa. Hyvä kiinteä seisonta. Otetaan siihen vielä avanssi. Etene! Vieläkö näissä on etupuolella? Se oli hyvä. Tässä vielä tuo. Meni juossa. Etene! Jaha. Se menikin vähän ohi. Pahettaa mitä. Tilanne oli tosi hieno. Hyvä. Saatiin peltopyypari toisen kerran tänne seisontaan. Okei. Hyvä tyttö. Hieno tilanne oli. No niin, vapaa.